Oi rakkaat viinitontut, nyt on kinkut vedetty naamariin ja nyt on varmasti jokaisella pieni ähky päällä. Ja mä valitsin tästä muutaman kinkun sulattelun viinin. Mites Ville sun joulu meni ennen kuin mennään asiaan? Ei siinä. Lahjoja tuli jopa sulta. Kiitos. Nyt kuin niinku rento kaveri, mä niinku annan lahjoja kaverille. No, alaisille. Alaisille lopeta. No niin. Ja Ville on ainoa meistä, joka tekee oikeasti duunia täällä. No tosiaan meillä on tänään pari viiniä tässä ja ensimmäinen valkkari on, nyt on ihan pakko mennä Disnökö. Kaverin kesken pelkkä nökö. Tokain kuiva Furmint, eli Furmint on rypäle Unkarista. Ja tunnetaan ehkä enemmänkin makeista viineistä, semmoista tosi makeista viineistä. Itse asiassa tammikuussa niitä tulee episodi, missä minä ja Arto maistellaan mukava liuta makeet viini, niin maistellaan myös Tokain makea viini. Mutta tämä on tosiaan kuiva valkkari ja se ei ole ehkä kovinkaan tunnettu niistä vielä tällä hetkellä, mutta se on jotain pientä niin kuin hypeä saanut tuolla maailmalla, niin katsotaan miten tämä toimii. Furmint on sille suhteellisen neutraali verrattuna johonkin Sauvignon Blanciin, mutta tässä on tosi mukavaa semmoista sitrusaromeita. Ei niinkään paljon semmoista niinku trooppista hedelmää, vaan enemmänkin niitä just semmoista kevyempää sitrusaromeita. Tässä vaiheessa pitää sanoa, että mun pitää tosiaan totutella tähän yksin olemiseen, kun ensin lähtee meidän rakas kaverimies Ville lähtee 3 viikkoa. Minne se lähtikään? Kiinaan. Se lähtee 3 viikkoa Kiinaan, sen jälkeen Arto lähtee jonnekin Afrikkaan ja karkuun jotain peduineja, niin tuutte näkee ehkä enemmän tästä yksin pyörittelyä. Mutta tosiaan se jatkaa sitä mukavan sitrusta aromia tuossa maussa. Kokeillaan vielä kerran. Siinä onko semmoinen vähän erilainen semmoinen rusinainen aromi. Voisi melkein sanoa, että se on niinku oikein rypälemäinen, semmoinen stereotypia rypäleestä, että se ei ole niin jotenkin esanssinen välttämättä. Mä tykkään, että se on kiva viini. Ihmettelen, että miksei enemmänkin ole tämmöisiä viinejä tuolla hyllyillä. Se on niinku suhteellisen omaperäinen, siinä on semmoista omaa niinku vibaa. Mä en itse asiassa tämän talon historiaa sen kummemmin tiedä, mitä tossa nopeasti yritin googlettaa, niin siellä rupesi tulemaan jotain ruhtinoita sun muuta ja sitten siinä vaiheessa mun loppui kiinnostus. Että mutta vaikutti ihan mielenkiintoista, se on ihan hyvä. Se saa mun peukut pystyyn. Mä annan pointseja yrittämisestä. Seuraavan chileläinen Pinot Noir Leida ja Las Brisas Vineyard, single vineyard, eli yhdeltä viinitarhalta. Kokeillaan. Kokeilissa Ville joulun noita meidän viinejä, tai mitä suositeltiin? Sitä Waffenheimia tuli kokeiltua ja kyllä se toimi. Toimi hyvin. Joo. Jälkkäriksi viskiä. Kuinka monta kiloa lihoit? En tiedä. Näistä rullista, mitä tässä on vatsa ympärillä, niin voi alkaa laskea. Voi laskea siitä. Pinot Noir, tosiaan niin kuin joku saattaa tietää, niin on kotoisin Burgundia-alueelta tuolta Ranskasta. Mutta nykyään paljon tulee tavaraa uudesta maailmasta, Chilestä, Australiasta, Argentiinasta. Ja Oregoni on tuolla Yhdysvalloissa sellainen osavaltio, mikä on myöskin tunnettu Pinot Noireistaan. Monesti niin uuden maailman Pinot Noiret on tunnettu siitä, että ne on aika suuri hedelmä niissä, että ne ei ole niin tämmöisiä niinku, maisia aromeita ja eläimellistä niinku meininkiä, että se on tosiaan suuri hedelmä. Mutta katsotaan, mistä tää on kotoisin. Tää tulee tosi mukavaa kirsikkaa, todellakin vähän makeampaa kirsikkaa, et ei ehkä niinku semmoista niinku hapantikirsikkaa, vaan makea kirsikkaa, eli eri meininkiä. Mutta kyllä siellä semmoista pientä semmoista pieru-actionia löytyy, että siellä niinku vähän tulee semmoista häröä meininkiä, mikä on kiva, se tuo semmoista pientä persoonaa siihen. Mä en ole oppinut vieläkään Ville sylkeä oikeasti. Tää pari vuoden jälkeen. Mä tykkään, että tässä on tosi mukava tommonen leveys. Et se on just sopivasti silleen, että se ei ole liian tiukka, liian sulkeutunut, mutta se on liian semmonen pommika, kun monesti tuolta uuden maailman Pinot Noir tuppaa olemaan semmosia vähän yltiöhedelmäisiä,
Niin tässä on sille sopivasti just siinä rajoilla. Ja nämä tosiaan kulkee hintaluokissa, jos en ihan väärin muista enkä valehtele. Niin tämä valkkari oli siinä 12 euron paikkeilla, taisi olla vähän alle. Ja tämä leida oli sitten 14 EG melkeinpä tasan. Kokeillaan vielä kerran. Tässä on mukavia tämmöisiä pippurisia aromeita. Mä voisin oikeesti, kun teillä varmaan löytyy niitä kinkun tähteitä, siellä löytyy niitä kinkkuun laatikkoa ja tommosta, niin mä luulen, että tämä Pinot Noir itse asiassa saattaisi mennä jonkun semmoisen hyvän kinkkuvoileivän kanssa. Et ottakaa niitä tähteet ja leikatkaa niistä hyviä sliceja ja pistäkää sitten vähän sinappia ja kaikkea muut, mistä tykkäätte. Ja mä luulen, että tää saattaisi oikeasti toimia siinä suhteellisen hyvin. Heitäpä peukut. Kun sanoit tässä vaiheessa, niin heitän molemmille. Mä heitin tällekin jo peukut tuossa alkuvaiheessa. Niin, mun mielestä oli ihan hyviä yrityksiä tähän hintaluokkaan. Ei mitään super-ihmeellistä tai mitään niinku maailmaa mullistavaa, mutta niin, oikein toimivia. Haluatko maistaa, Ville? Maista Pinot. Anyways, uusi vuosi lähestyy. Kattokaa tuo uusi vuosi-episodi. Meillä oli pikkusen hauskaa tuolla erään champagnen tuottajan kanssa, niin kattokaa muutama tapa, millä voi aukasta niin champagnepulloa. Sitten maistellaan pari samppakallia tässä samalla sitten Arton kanssa. Silloin Arto on jopa mukana tässä. Ikävä kyllä. No ei, kyllä sit tykkää. Tykkäätkö Artosta? Ihanaa. Kyllä. Ei muuta kuin sitten seuraavaan kertaan.